Tämä on nyt yhtä sääpäivitystä. Joka sivulla tuntuu, että kaikki kirjoittaa, että nyt on niin kylmää, it's freezing cold. Ja kukaan ei laita koskaan, että mitä lämpötiloja. Mutta se on tietenkin joka ihmiselle se kylmä on eri asia. Ja nyt meillä täällä, niin eilen piti lähteä Kuusamoon eilen aamusta. Ajateltiin, että ei laiteta tulia pesiin ollenkaan. No keittiöhellas ehti olla tulet. Mutta sitten ei Jeppi lähtenyt käyntiin. Ja sitten Jukka rupesi sitä sulattelemaan, otti akut lataukseen ja laittoi, oliko sillä 4 puhallinta siellä sitten päällä. Ja ei lähtenyt liikkeelle, ei milleskään. Ja monta kertaa sitten vaihtoi niiden lämmittimien paikkoja ja kaikkea. Ja sitten lopulta, niin oliko se jotain 3 jälkeen, niin silloin se lähti käyntiin. Siinä oli ilmeisesti tietenkin oli pakkasta paljon, tai paljon, yli 30. Ja ei saanut jotain kontaktia tai mitä siinä oli, joku kaapeli oli jotenkin. Et se oli ollut varmaan se, että se oli näyttänyt, että se on täysi, se ei ollutkaan. Ja no sitten lähdettiin vasta sitten niin myöhään, oli pakko mennä. Ja sitten illalla kun tultiin takaisin, niin kun ei ollut lämmitetty, niin tosi viileitä ja yötä vasten ei kannata mitään tulia laittaa, koska sittenhän se täytyisi koko yö syöttää niitä puita sinne uuniin. Ja sitten nyt aamulla kun herättiin, sitten ulkona oli 40,7 oli. Ja sisälämpötila oli jotain, oliko se vaan jotain 14. Ja äkkiä tulet sitten joka paikkaan ja nopeastihan se siitä alkaa lämpiämään, ei siinä ole mitään hätää. Mutta keittiössä on hanat silleen, tai ne vesijohdot asennettu, no ehkä joskus 80-luvulla asennettu silleen ihmeellisesti, että se on aina herkkä sitten tämmöisillä 40 asteen pakkasilla, no ihmekös tuo, niin, että on jäässä. Ja sehän oli sitten jäässä, lämmin vesi tuli, mutta ei kylmä. Mutta sitten laskettiin, mä olin kanalaan menossa, niin laskin ihan kuumaa vettä valmiiksi jo hanasta kastelukannuun. Ja sehän se tepsi sitten, se ei pahasti ollut kuitenkaan jäässä. Täytyy välillä aina laittaa hanska käteen ja kävellä vähän, ettei sormet jäädy. Mutta ei tämä nyt niin kauheeta. Tietenkin sisätiloissa. Ulkona, kun sulla on paljon vaatetta päällä, niin eihän se niin kauan kun olet liikkeessä, niin etkä tee mitään kauhean fyysistä, niin sittenhän se taas keuhkoo. Mutta hyvinhän tässä selvitään. Ajattelin jo, että se viimeinen video olisi ollut se viimeinen pakkasvideo, missä ei puhuta mistään muusta kuin pakkasesta, mutta kyllä se varmaan nyt sitten kuitenkin tämäkin video alkaa tällä pakkastiedotteella. Mutta nyt lauantaina pitäisi tulla jo lämpimämpää. Katsotaan miten käy. Silloin vielä kun meillä oli tuo yritys ja tehtiin Rukalla koiravaljakkosafareita päätyöksemme. Meillähän oli semmoinen 200 koiraa siellä. Niin silloin oli usein, muistan alkuvuosinakin, niin tammikuussa oli just tämmöisiä kovia pakkasia. Ja sielläkin on Rukalla paljon semmoisia isoja suoalueita, missä oli tosi kylmää. Niin kyllähän se nyt pitäisi tietenkin tietää, että silleenhän se vuoden keskilämpötila on aina semmoinen melko samanlainen. Ja nythän oli se syyshän oli tosi pitkään lämmin. Niin kyllä se olisi silloin jo pitänyt arvata, että kyllä se jossain vaiheessa tekee ne pakkaset. Ja niin kuin tietenkin teki sitten. Ei tää sen ihmeempää ole. Mutta nyt sisällä
lämmittelemään ja heittämään puuta uuniin. Ettei vaan olisi polttopuunhakua. Ettei vaan olisi polttopuunhakua. Sitä se on tähän aikaan vuodesta. Niin silloin saapi hakea puuta. Arvaa, palautuuko sormet? Varmasti. Nyt pitää laittaa. Kannattaa paljain käsiin olla 40 asteen pakkanen. Mutta ei ole semmoisia hanskoja, millä voisi. Somehanskat puuttuu. Lähettäkää somehanskat. Joo. Minä lähetän itteni tonne puolelle. No lähetä. Se on tärkeämpää. Joo. Tässähän on tämä meidän toinen auto, mikä on jäätynyt siihen. Ja oliko se niin, että se keväämällä sitten vasta rupeat sitä katsoa? Kun aurinko rupeaa lämmittämään, niin sitten laitan sen käyntiin. Eikä niin. Talvella riittinyt tai jätä jeepillä vaan. Niin. Se jotenkin, mitä siinä tapahtui? Jääty ja... No siellä oli kesädieselit sisällä ja auto seisoi 15 päivää ja sitten tulikin yhtäkkiä 30 asteen pakkaset ja läksin ajamaan, niin siinähän dieselputki jäätys ja suodatin tyhjeni ja tää on niin vaikea ilmatakki, niin se jäi sit siihen. Joo, no jeepillä pärjät. Näin on. Huomenta. Tänään on tammikuun 13. päivä ja ihme on tapahtunut. Vuorokaudessa lämpötila laski 30 astetta, tai siis nousi 30 astetta. Eli 44 14 ja eilen päivällä taisi olla semmoinen 12 astetta. Ihan käsittämätön tunne. Oli jo aikakin. Sehän kesti semmoinen 12 päivää, 11 päivää kesti. Niin kylmät säät. Hyvä näin. Kuka siellä kopsuttaa? Kuka siellä kopsuttaa? Kuka? Huomenta tytöt. Huomenta. Eikö ole ihanaa, kun on lämmintä taas? Ei ole tänään kuin semmoinen 12 astetta. Niin huomenta tytöt ja pojat. Täällä on nyt 2 kukkopoikaa. Toistaiseksi tulevat vielä hyviä juttuja keskenään. Niin.
Hyvin olette pärjännyt. Tässä on paksu pehku, eli täältä vaan lisätään tavaraa, ei oteta mitään pois. Ja tätä ei ole nyt tyhjennetty yli vuoteen. Varmaan melkein 2 vuotta, kun ollaan tyhjennetty. Et onneksi näin, koska nyt täällä on hyvä komposti tulossa ja pitää lämpöisenä. Kovilla pakkasella joutuu vesiä tietenkin tiheämmin vaihtaa, ettei jäädy. Mutta nyt ollaan taas normikäytännössä, ei mitään haittaa. Huomenta, niin huomenta. Hyvät kaverit, niin. Eikö ne sukset pitäisi laittaa jalkaan? Joo, mutta ei nyt pakataan autoa, kun ollaan huomenna aamulla menossa Rovaniemelle. Niin jos siellä päästäisiin vähän parempia latuja sit hiihtää. Täällähän ei olla päästy muuta kuin omia latuja hiihtää toistaiseksi. Rukallehan on tästä 30 kilometriä matkaa, että Näin on. Täällä ei ole. Onhan ehkä vähän lähempänäkin, mutta täällä ei ole mitään valmiita latuja, vaan meidän omia. Mutta nyt mennään Rovaniemelle, niin jos siellä päästäisiin latuja pitkin hiihtelemään. mites kanat sitten pärjää viikon ajan? Kanathan pärjää hyvin, kun Esa ja Minna tulee tänne. Ja huolehtii, että pirtti lämpiää ja kanoista pidetään huolta. Meillä on se taas perinteinen parinvaihto, ei kun asunnonvaihto. Viikon verran. Mennään katsoa Rovaniemelle, että mitä siellä on. Päästään elokuviin ja Ulos syömään. ja, no joo, ehkä hampurilaisellekin, jos on rahaa. Meinaatko semmoisen oikein tarjota? No katsotaan. Oho. Katsotaan. Joo. Riippuu paljonko saadaan munia myytyä matkaan. Joo. Ei myy. Hyvä.